Morjesta. Nyt olisi mennyt reilu 4 vuotta siitä, kun mä käsittelin nämä Omegan etuvalot täällä AliExpressi halpis hartsaussetillä. Tämä maksoi silloin vajaa 30 € Euroopan varastolta, että ei ollut kovin kallisia. Nykyään tää on vielä halvempi. Tää on tosiaan tää salkkumalli, niin sen takia tää maksoi vähän enemmän. Eli tällä käytännössä hiottiin nuo valot vaan ja sitten kun saatiin hiottua tarpeeksi hyväksi, niin sitten vaan laittiin tuo hartsi siihen sitten tällä laitteella. Mutta joo, mulla on se oma video tästä aiheesta, niin mä voin laittaa sen tohon johonkin näkyviin. Voitte mennä katsoa, jos kiinnostaa. Tosiaan mä tein tämän 2021 joskus keväällä tämän homman. Ja nyt on 2025 kesä, niin on sitä nyt aika vasta mennyt aikaa. Mä just putsasin nämä etuvalot tuolla autoklymillä, niin näette tämän kunnon. Ja tämänhän piti siis kestää vähintään 5 vuotta hyvänä. Kun tekee tuon hartsauksen, niin on tää nyt aika hyvä. Mutta nyt tätä katsotaan, niin kun vertaa mitä tää oli, niin tähän on tullut tämmöstä kive-iskemää jonkun verran, mutta tuo on normaalia, että tota nyt on aika hankala välttää kumminkaan. Mutta nämä on ihan älyttömästi paremmat kuin mitä nämä oli, kun näistähän tuli katsastuksessa jo korjauskehotusta, kun ne oli niin pahat. Mutta nyt nämä on niinku aivan hyvät vieläkin. Ja näistä saisi taas priimaa, kun ne jaksaisi hioa ja tehdä tuolla, mutta nämä nyt menee aivan hyvin vielä. Tässä nyt ei oikein näe hyvin nyt, no, kun se tarkentaisi tonne noin, niin tossa on tommoista kiveä iskemää. Mennään tänne valon puolelle kattoo, niin näkisikö tässä paremmin virheitä? No täällä on tuolla sisäpuolella, tuossa on moskaa tässä. Mutta tää ulkopuoli on ihan hyvä. No tässä on kans kiveä iskemää näkyy. Et sitä on tullut tänne jonkun verrankin. Mutta ei vielä niinku mitään haittavaa. Mut siis voi kyllä sanoa, että kyllä kun tolla käsittelee, niin ajovalo pysyy hyvänä sen 5 vuotta. Ja tämähän toimii myös takavaloihinkin, ainakin osaa, että jos vaan on semmoista, mitä pystyy hiomaan ne takavalot, niin tätä voi käyttää. Ja niistäkin saa hyvänäköiset, jos on haalistunut. Niin ainakin punton takavaloihin toimi hyvinkin se. Mutta joo, tämmönen pikainen päivitys vaan, niin ihan hyvä. Hyvältä näyttää. Ei ole ihan priimat enää niin kuin nämä oli, mutta kohtuu hyvät. Se mua tässä niin kuin eniten ihmetytti, että kun tässä oli ihan älyttömän pahan näköinen kive-iskemä tässä näin, niin se tuli näin mitättömäksi tällä hartsauksella. Eli tämä oli niinku aivan semmoinen, mistä ei nähnyt niinku läpi ollenkaan. Ja nyt se on niinku noin pieni tuo vika tossa. Että se jotenkin niinku uppoo tuohon muoviin se aine jotenkin ilmeisesti, että se pieni jälkeen ihan älyttömästi. Niin ja tästähän meni vaan 100 grammaa tai jotakin tästä setistä silloin kun mä tein nämä etuvalot. Elikkä tämähän riittää moniin valoihin. Eli mä veikkaan, että ainakin 5 paria saisi tehtyä etuvaloja tällä yhdellä setillä. Ja näitä hartsipurkkejahan saa ostettua sitten erikseenkin vai mitä mönjiä tähän nyt sitten ikinä onkaan. Mutta joo, jos haluatte testata, niin mä pistän linkin tuohon video alle descriptioniin. Moro!